Mä ajattelin, että me keskusteltaisiin nyt yhdessä hetki tästä tiedon hyödyntä ja tutkijan rooleista. Nyt Saara kertoi tosi hyvin jo ministeriön näkökulmasta, mutta me halutaan kuulla teidän ajatuksia, koska se, mitä te ajattelette, perustuu teidän ajatukset sitten tietoon tai kokemukseen tai ennakkoluuloon tai näkemykseen, niin teidän ajatukset on kuitenkin ne, jotka vaikuttaa siihen, miten te lähestytte näitä VNTS-hankkeita. Mennään siihen ihan kohta. Tässä on tämmöinen kuva, jonka mä löysin Twitteristä, Anu Valkeasuo, joka tämän on tehnyt aikoinaan, niin sen sinne jako yhteen mun keskusteluun. Ja tämä on musta hirveän ajankohtainen vielä tänä päivänä, oikeastaan aina. Ja tämähän on se, mitä VNTS-hankkeet osaltaan pyrkii paikkaamaan. Eli tämä on tämä tiedon hyödyntämisen kuilu. Tieto ja tarve eivät kohtaa, koska vaikka tutkimusyhteisössä on paljon hyviä ideoita ja hyödyntäjäyhteisössä valtavasti tietotarpeita, niin tämä käytännön tilanne yleensä on se, että hyödyntäjä ei saa sellaista tietoa, jota hän tarvitsee. Se ei tiedä, että tällaista tarvittua tietoa on edes olemassa. Hyödyntäjä ei saa tietoa sellaisella tavalla, jota hän tarvitsee, tai sitten hyödyntäjä ei ymmärrä tätä tuotettua tietoa. Tämä on meille kaikille varsin selvää. No, VNTS-hankkeessa on, kuten tässä on nyt tullut esille, niin paljon vaihtoehtoja, miten tätä kuilua voi lähestyä. Ja tässä nyt on tästä samasta lähteestä Koluet Valkeasuonin kaksi vaihtoehtoa. Viestintämateriaalit ja sitten tämmöinen projektikohtainen yhteistyö ja vuorovaikutus. Ja kun vuorovaikutus on näissä VNTS-hankkeissa niin äärimmäisen tärkeää, niin kokeillaanpa sitä nyt 2 minuutin ajan. Me kaikki pystymme tähän, joten noustaan seisomaan, koska me ollaan myös istuttu pitkään. Ja 2 minuutin ajan puhutaan naapurin tai naapureiden kanssa siitä, miten te ajattelette, mitkä ovat teidän roolinne ja mitkä ovat hyödyntäjien roolit tässä kuviossa. Ihan ensimmäisiä ajatuksia. Tässä ei ole oikeita tai vääriä vastauksia. Ja mä otan aika alkaa nyt. 2 minuuttia. No niin, kiitos. 2 minuuttia meni. Kiitoksia. Istutaan takaisin alas. Kiitos erittäin paljon tästä. Otetaan ihan 2-3 nostoa. Mitä teille nousi ensimmäisen mieleen? Teillä oli todella vilkas keskustelu. Mitä teillä nousi ensimmäisenä mieleen tästä asiasta, näistä rooleista? Tai mistä vaan? Kuka haluaa? Tästä eturivistä tulee nyt. Kiekonen. Joo. Joo, no me puhuttiin just siitä, tai että se oli jotenkin ainakin itselle kiinnostava pointti tuossa äsken, toi niin kuin realismin tuominen just vaikka siinä ohjausryhmätyöskentelyssä, että se on sellaista jatkuvaa keskustelua siitä, että yrkin, että ei vaikuteta niihin tutkimustuloksiin tietenkään, mutta että ei myöskään rakenneta asioita sellaiseen maailmaan, joka ei ole niin kuin mahdollinen tai niin kuin näin. Aivan. Tosi hyvä. Sitten. Tältä puolelta. Joo, hyvää huomiota kaikille. Olen Pirjo Juvonen Posti Työterveyslaitokselta ja hanke on siis työikäisten monialaisten palveluiden yhteensovittaminen ja vaikuttavuuden arviointi, Working Mix. Ja me keskusteltiin kollegan kanssa tästä vuorovaikutustilanteista, mihin asiantuntija voi joutua, ja nostettiin esille se, että meillä molemmilla on hankkeet, jotka olivat marraskuussa vahvasti poliittisesti latautuneita. Nyt lataus on ehkä semmoisessa plateau-vaiheessa, ja sitten kun olemme äänestäneet ja meillä on uusi hallitus, meillä saattaa hankkeen tehtyjen tulosten implementaation osalta olla taas uusi latautunut tilanne. Eli että tavallaan se tilanne, jossa niin kuin asiantuntijana olet tuossa sillalla keikkumassa, niin tuloksisessa, vaikka kuinka ne on hyvän tieteellisen käytännön mukaan laadittua, niin osapuoli yksi käyttää toisella tavalla just sen poliittisen agendansa mukaisesti, ja osapuoli kaksi, ja siinä sitten ollaan sitä seurustelua tekemässä. Ne on käytännössä kyllä oikeasti haastavia tilanteita. Kyllä. Haluatko täydentää jotenkin? Otetaan vielä yksi kommentti tähän. Joo. Huomenta kaikille, Ville Hankalin OF-pöyryn energialiiketoimintojen konsultoinnin ryhmästä. Meillä huomattu 2 ministeriötä mukana tuossa ohjausryhmässä, niin heidän erilaiset tiedontarpeensa ja viestinnässä otettava huomioon, että pystyy palvelemaan molempia ministeriöitä, että tuomaan tiedon sitten ymmärrettävään muotoon. Ja heillä on tietysti erilaiset tiedontarpeet siellä taustalla. Me ehditään vielä yksi kommentti, ottaa jotain tuolta puolelta. Otetaan. Vielä yksi. Mitä tuli mieleen? Meillä hankkeena on Venäjän strateginen viestintä. Hanke aiheeltaan on äärimmäisen haastava. Tämä konsortio on laadittu siten, että siinä on
puolueettomia asiantuntijoita, mutta myöskin sitten Euroopan unionin ja Natolle työtä tekeviä organisaatioita. Miettikääpä asiaa, että Venäjän strateginen viestintä, jota meidän pitäisi analysoida ja selvittää ymmärrettäväksi, ja kuitenkin hanketta meillä valmistelee yksi tekijä, joka toimii sitä Venäjää vastaan. Tämä ei ole ohjausryhmäkysymys pelkästään. Mä olen sitä mieltä, että tekipä poliitikot mitä tahansa sen jälkeen, kun se tulos on aikaansaatu, niin se ei meitä kiinnosta. Mutta jotta me saataisiin rehellinen ja objektiivinen tulos, niin meidän pitää olla aika kriittisiä koko ajan. Erittäin hyvä. Paljon kiitoksia. Nämä oli todella hyviä näkökulmia. Ja niin tähän, mitä tässä mainittiin aikaisemmin tästä, että, ja myöskin tähän liittyen, että miten näitä tuloksia myöhemmin käytetään, niin siihen on joitakin keinoja, mutta VNTS-hankkeet on luultavasti liian lyhyitä niiden hyödyntämiseen. Mutta yksi keinohan on se, että ne tulokset puretaan jonkinlaisiksi esimerkkeiksi, että tällä tavalla tätä tämä voisi tarkoittaa, niin se pikkasen avaa sitä, että mihin sitä ei ehkä voisi soveltaa. Ja tässä se sitten näkyykin. Tässä on mun henkilökohtainen mielipide, eli tutkijan rooli mun mielestä tämän tyyppisissä hankkeissa kuin VNTS on ehdottomasti pitää huolta sen hankkeen tieteellisestä laadusta, eli tieteellinen integriteetti on ehdoton. Myöskin auttaa päätöksentekijöitä ymmärtämään tutkitun ilmiön luonnetta ja näitä tutkimustulosten hyödyntämisen reunaehtoja. No, ne ministeriön virkamiehet, jotka näihin tulee, niin yleensä on jo tässä aika hyviä, mutta ei tietysti aina. Uusiakin ihmisiä on. Ja tutkimusmaailma on erilainen kuin päätöksenteon maailma. Ja sitten tämä, mitä johtopäätöksiä tästä tiedosta voidaan tehdä ja mitä ei, on tosi tärkeää. Mutta mä muistuttaisin tästä hyödyntäjän roolista ja jopa haastaisin sitä, miten täällä on nyt puhuttu toteuttajista ja tilaajista. Koska tosiasia on se, että tiedon käyttöönotto toimintamuotoihin on erittäin vaativa tehtävä. Se ei ole helppoa. Se vaatii aikaa, se vaatii asiantuntemusta ja se vaatii vaivaa. Ja jotta nämä VNTS-hankkeet toimisivat parhaalla mahdollisella tavalla, niin hyödyntäjillä on erittäin tärkeä tehtävä. Se on ihan oma työvaiheensa. Se, että se tieto integroidaan niihin toimintatapoihin tai strategioihin tai lainvalmisteluun tai mihin ikinä milloinkin. Joten mä niin kuin provosoivasti ehkä ehdottaisin, että muistuttakaa sitä ohjausryhmää niiden hyödyntäjien roolista. Niilläkin on siellä vastuu. Ensinnäkin tunnistaa tiedon käyttömahdollisuudet niiden aikaikkuna. Tästä on puhuttu. Sitten avata päätöksentuota ja hanketta ja lainvalmistelun reunaehtoja. Mutta sitten myös tämä, että millaisten lopputuotteiden ja kanavien kautta tämä tieto pääsee parhaiten käyttöön. Että musta siinäkin voisi olla ehkä tulosvastuuta, että osoitetaan, että joka VNTS-hanke on päässyt käyttöön. Tästä onkin teidän työryhmässä puhuttu. Mut paljon kiitoksia tästä vaiheesta. Nyt sitten tosi nopeasti tästä, miten tietoa hyödynnetään meillä ympäristöministeriössä. No, meillä on tämmöinen aika kunnianhimoinen kaavio tästä. Tuo vihreä osio tuossa alapuolella, tuon viivan, joka on aika. Tuo keltainen pallo siinä viivalla on mikä tahansa ajan hetki. Tämä vihreä osio kertoo siitä, mitä me tehdään itse meidän ministeriössä. Tuo sininen osio tuon viivan yläpuolella on sitä, mitä me tehdään yhteisesti muiden kanssa. Eli meillä on varsin laajaa, meillä on hyvin tutkimusintensiivinen ala, tietysti ympäristöhallinto, niin meillä on omaa T&K-toimintaa, jossa hankkeet on muutamasta viikosta, kuukaudesta, kahteen vuoteenkin, ja sitä vetää meidän osastot, meidän yksiköt, ja sitten meidän tutkimustiimi koordinoi koko tutkimustoimintaa, mä oon tuossa siinä puheenjohtajana. Ja sitten tuolla ylhäällä meillä on tietenkin VNTS-hankkeet erittäin tärkeitä ja STN-hankkeet eli strategisen tutkimuksen hankkeet, jotka on sitten pidempiaikaisia 3+3 vuotta, monet teistä varmasti ne tunteekin. Ja ajatuksena on, että ne molemmat tahot syöttää meidän kuhunkin hetkeen tietoa. Ja se, mitä me kehitetään parhaillaan, on sitten tämä ennakointi, mistä myös on tullut jo puhetta, jotta me ei aina vaan reagoida nopeisiin tietotarpeisiin, vaan me luodaan niitä itse ennakoimalla aktiivisesti. Me syötetään tietotarpeita ja teemoja näihin kumpaankin suuntaan. Sitten vielä viimeiseksi näistä VNTS-hankkeista. Meillä on niissä yleensä todella paljon intressejä, että noin 2/3 hankkeista vuosittain on relevantteja meille. Se tarkoittaa käytännössä runsaat 30. Just kysyin Ristolta, montako VNTS-hankkeita ylipäänsä on. Niitä on tyypillisesti 45-50. Tässä näkee, että meillä on tosi paljon intressejä näihin. Eihän me tietenkään vedetä kuin muutamaa kerrallaan, mutta kuitenkin. Ja lopuksi sitten onnistuneita hankkeita muutama. Tässä on nyt esimerkkejä viime vuosilta. Meillä on ollut tällainen ilmansaasteiden haittakustannusmalli Suomelle, jossa oli mukana Syke, THL ja IL. Ja siitä tuli tämmöinen helppokäyttöinen malli, jota voidaan hyödyntää ilmansuojelustrategioita suunniteltaessa ja kustannustehokkuutta vertailtaessa erilaisissa toimenpiteissä.
Sitten ihan tämmöinen ajankohtainen oli tämmöinen eliölajien uhanalaisuuden 5. kokonaisarviointi, joka teki Syke ja Luonnontieteellinen keskusmuseo. Ja sen tuloksia käytettiin välittömästi tässä meidän 5. uhanalaisuusarvioinnissa, josta just julkaistiin tämä lajien uhanalaisuuden punainen kirja. Tämä oli hyvin konkreettinen. Ja sitten oli toisen tyyppinen ikääntyneiden ja erityisryhmien asumisen ja asumispalveluiden järjestäminen maakuntamallissa, jossa oli Aalto-yliopisto ja pari konsulttifirmaa. Ja sen selvityksen pohjalta sitten muodostettiin 11 ehdotusta maakunnan ja kuntien väliselle yhteistyölle asumisen ja asumispalveluiden järjestämisessä. Tämä oli silloin ajankohtaista. Toivottavasti tästä tuli nyt jonkinlainen käsitys siitä, miten vakavasti me suhtaudumme ympäristöministeriössä tutkimukseen ja miten innolla me odotamme teidän hankkeitanne. Kiitos.